Sinne Maza pallon puolen kentän yli tuotua. Brandon pelaa siihen Palmille. Palmi korjaa kohti ja Palmin torjuu tyylikästi Patrick Tape. Nokia ja toisessa päässä. Aidu. Pallo kulmaa Richardsonille. Richardson haastaa Hopkins ja löytää catchin kulmasta. Catchin kolmonen, se on keskellä ja 10-2. Idi tuomaan Kauhajoen hyökkäystä. Spencer screenaa Kanden kulmasta 3 pisteen heittoja. Oliver Kanden onnistuu. Ensimmäistä 10 pelaamatta. Idi Kandenille. Kandenin syötö katkoo kuitenkin Karen Ross ja ne tyylittelee sinne toiseen päähän 2 pistettä. Lähtee haastamaan Aiduuta. Palmin hypyttää sinne catchin, ottaa 3. Se kuitenkin ohi. Hopkins hakee levypallon, laittaa pallon kuppiin ja siitä virhe vielä kaupan päälle. Sean Hopkins. Edman suoritukseen. Tuomaan karhu hyökkäystä. Jälleen siellä katkossa tällä kertaa Aidu ja Aidu loppuun asti painaa pallon kuppiin. Se kuitenkin ohi. Hakamaa hakee tuon levypallon. Hakamaa Palmille. Palmi hyppyttää sinne Mattilaan. Palmi korjaa kohti. Hänet torjuu Tape, mutta pallo sinne Spencerin käsiin ja Horace Spencer vastaan. Ei saa viimeisteltyä. Tape hakee sitten kuitenkin hyökkäyslevypallon. Aidu pelaa sitä Richardsonille. Richardsonin pallo polttelee miehen käsissä, mutta onnekkaasti saa siinä kädet väliin. Mattila antaa pallon siihen Richardsonille ja Richardson lappoo rintekoon. Idi. Käyttämään Spencerin screeniä. Pallo Spencerille rullaukseen. Ellison tulee sieltä kulmasta, leikkaa ja painaa palleaan. Yhdellä kädellä alaspäin. Mattila tavoittelee Tapeeta siihen kuitenkin Brandon väliin. Brandon saa pelattua Innamaalle ja Palmi toisessa päässä. Tobias Palmi nostaa siitä 2 pistettä. Pallon kanssa rauhoittaa. Jos tilanne, että Murphy tekemään screeniä. Aido hypyttää siinä. Ellison ottaa 3 ja laittaa sisään. Ja Innamaa. Spencer tekemään screeniä. Innamaa screeni takaa 3 ja ero Innamaa. Onnistuu. Idi vastaan catch. Catch joka siis 4. virheessä. Idi haastaa catchia tyylikkäällä liikkeellä sinne. Syöttö harhautus Hopkins Spencerille. Spencer antaa pallon sinne Idille. Idi käyttämään Spencerin screeniä. Lähtee screenin takaa 3 pisteen heittoa ja taas Idi onnistuu. Ensimmäistä kertaa kaaren takaa, kun Murphy hänet torjuu. Pääsi siitä heittoa pallo Kandenilta Palmille. Palmi 3. Se onnistuu vihdoin. Tobias Palmi. Sille Ross kääntää sinne Richardsonille. Richardson vastaa Luukkonen. Richardson tarjoilee catchille upea syötön ja boat catch. Otteluaikaa jäljellä. Pallo catchille. Catch toimittaa se sinne Aidolle. Aido rauhoittaa Mattila. Richardson catch. Syöttää vielä sinne Rossille. Eiköhän tämä ala olla niin sanotusti taputeltu tämä peli. Catch vielä 3 pisteen heittoon. Ja se kuitenkin raudasta oli. Aido hakee levypallon, vetää 3 ja laittaa sen siinä sisään. Palmi saa tuosta vielä heiton aikaiseksi, mutta näin saadaan. Toinen kierros. Koris liikaa. Kauhajoen karhu PC Nokia päättyy lukemiin 67-80.